Saarela keksii harhautukset. Oi joo. Se oli ehkä vaisuin yritys, mitä tällä kaudella voittomaalikilpailussa on nähty. Löysä vauhti ja siinäkin vauhdissa kiekko ehtii karkaamaan. Ässät vaihtaa maalivahtia voittomaalikilpailuun. Rasmus Rinne tulee maalin sulle. Kalpan ensimmäinen laukoja on Kasperi Kapan. Kapasella oli jatkoajalla yksi hyvä maalintekotilanne ja pistää upeasti kiekon räpyläkäden yläpesään. Ensimmäisen parin jälkeen Kalpa johtaa 1-0. Kasperi Kapanen 6 ottelun tehopisteen 3+3 ja on hallittu viimeistely. Sitten S:n toinen ampuja hän on Sami Lähteenmäki. 6 maalia tällä kaudella. Maalin! Siinä pystyy ujuttamaan Lähteenmäki kauniin osuman ja tilanne tasoittuu 1-1. Kilpeläinen on pyllähtää Peffalleen tässä Lähteenmäen yrityksessä. Siinä pystyy näin hyvin kyllä Lähteenmäki puijaamaan. Kalpan toinen ampuja, kultakypärä, Mihal Birner, tehopisteet tänään 0+1. Birner pistää kiekon reppuun ja Rasmus Rinne vaihdettiin maalin sulle, mutta ei tässä Rinne ole kyllä ollut oikeastaan kovinkaan lähellä torjua kumpaakaan, ei Kapasen eikä Birnerin yritystä. Ja mikäli Eero Elo ei kohta onnistu, niin peli päättyy siihen. Lupa on tullut, Eero Elo. Maalipörssin kärkinimi lähtee vauhtiin, Ässien kolmas lauko ja ei onnistu! Kalpa voittaa tämän ottelun voittomaalikilpailun jälkeen lukemin 2-1. 3 pisteen voitolla Kalpa olisi noussut sarja kärkeen, 2 pistettä siihen ei kuitenkaan riitä. Joka tapauksessa Kalpa saa poikki 3 ottelun